Tässä vähän viestiä tähän päivään. Mä puhuin tuossa aikaisemmalla videoilla, miten spirituaalisuus kautta henkisyys ja laki liittyy toisiinsa. Jos tää aihe sua kiinnostaa, niin laita mut seurantaan. Sellainen englanninkielinen termi kuin sovereignty tarkoittaa sitä, että me ollaan itse se ylinvoima, joka luo omat lait. Ja ne omat lait on Jumalan lakia. Mutta ne lait, mitä nykyään meidän yhteiskunnassa on, niin ne on ihmisten luomia lakeja, ei Jumalan. Ja tämä voi olla tosi vaikea aihe monelle ymmärtää, että sä oot se ylinvoima. Ja kun sä kanavoit sitä luoja-energiaa, niin sun kautta myös luodaan uusia lakia tähän maailmaan.